Jos voisit maksaa vain yhdestä tekoälyavustajasta, valitsisitko Clauden vai ChatGPT:n? Helppo vastaus olisi nimetä yksi voittaja. Rehellinen vastaus vaatii toisen kysymyksen, mitä oikeasti teet tekoälyllä. Testasimme molempia samoissa arjen tehtävissä. Lopussa saat selkeän vastauksen myös siihen, milloin valinta kannattaa vaihtaa. Vertailu ei perustu yhteen näyttävään demoon tai irralliseen benchmark-lukuun. Katsoimme 4 asiaa: pitkän tekstin kirjoittamista, koodin ja rakenteen ymmärtämistä, lähteistettyä tutkimusta sekä sitä, kuinka laajaksi työkalupakiksi palvelu venyy. Mallit ja ominaisuudet muuttuvat nopeasti, joten tärkein havainto on käyttötapa, ei yhden päivän pistetaulukko. ChatGPT:n vahvuus on kokonaisuus. Samassa ympäristössä voit keskustella, hakea verkosta, tehdä syvää tutkimusta, käsitellä tiedostoja ja dataa, luoda kuvia, käyttää ääntä ja jatkaa työtä projekteissa. Tämä vähentää sovellusten välillä hyppimistä. Jos työpäiväsi sisältää monta erilaista tehtävää, leveä työkalupakki on usein tärkeämpi kuin pieni ero yksittäisessä vastauksessa. Claude tuntuu usein rauhalliselta työparilta silloin, kun aineisto on pitkä ja lopputuloksen pitää pysyä johdonmukaisena. Artifacts-näkymä erottaa muokattavan dokumentin, koodin tai visualisoinnin keskustelusta. Projekteihin voi koota oman tietopohjan ja ohjeet. Käytännössä Claude loistaa usein luonnostelussa, editoinnissa ja monivaiheisessa ajattelussa, mutta tämä on käyttökokemus, ei universaali laatutakuu. Pitkässä kirjoittamisessa antaisimme pienen edun Claudelle. Se säilyttää yleensä tekstin sävyn ja kokonaisrakenteen hyvin ja tuottaa harkitun ensimmäisen luonnoksen. ChatGPT on silti vahva, erityisesti kun haluat vaihtoehtoja, nopeita muunnoksia, kuvia tai dataa mukaan samaan prosessiin. Paras laatu syntyy kummallakin, kun annat tavoitteen, yleisön, esimerkin ja selkeät arviointikriteerit. Koodissa tasapeli on rehellisempi kuin kruunu. Claude on usein erinomainen lukemaan laajoja kokonaisuuksia, selittämään rakennetta ja ehdottamaan siistejä muutoksia. ChatGPT:n ekosysteemi ja erilliset agenttityökalut voivat olla vahvempia, kun työ sisältää tiedostoja, komentojen ajamista, selaamista ja valmiin lopputuloksen rakentamista. Ratkaisevaa on siis käyttöliittymä ja työnkulku, ei pelkkä chat-vastaus. Tutkimuksessa molemmat voivat hakea verkosta ja tuottaa lähteistettyjä raportteja. ChatGPT:n Deep Research antaa käyttäjän valita lähteitä, tarkistaa suunnitelman ja seurata etenemistä. Claude Research pilkkoo kysymyksen osiin ja voi yhdistää verkon sekä liitetyt työkalut ja työtilan aineiston. Kummankaan lähdeviite ei tee väitteestä automaattisesti totta, avaa alkuperäinen lähde ja tarkista, että se todella tukee johtopäätöstä. Kun haluat yhden kuluttajasovelluksen mahdollisimman moneen käyttöön, etu menee ChatGPT:lle. Ääni, kuvien luonti, tiedostoanalyysi, Canvas, projektit, haku ja tutkimus muodostavat laajan kokonaisuuden. Claude on vahvistunut integraatioissa ja Artifacts-kokemuksessa, mutta sen ydin tuntuu edelleen keskittyneemmältä lukemiseen, kirjoittamiseen, analyysiin ja rakentamiseen. Ominaisuuksien saatavuus riippuu kuitenkin tilauksesta ja alueesta. Tässä on lopullinen vastaus. Useimmille ihmisille, jotka haluavat yhden mahdollisimman monipuolisen tekoälysovelluksen, valitsisimme ChatGPT:n. Jos tärkein työsi on pitkä kirjoittaminen, editointi, dokumenttien ymmärtäminen tai keskittynyt ajattelukumppanuus, valitsisimme Clauden. Tiimille paras ratkaisu voi olla käyttää molempia, Claude ensimmäiseen syvään luonnokseen ja ChatGPT-tutkimukseen, kuviin, dataan sekä työn loppuun viemiseen. Yksi lause tiivistää vertailun, ChatGPT voittaa monipuolisuudessa, Claude usein pitkässä ja harkitussa tekstityössä. Älä kuitenkaan luota brändiin. Anna molemmille sama oikea tehtäväsi, sama aineisto ja samat laatukriteerit. Se työkalu, jonka tulosta joudut korjaamaan vähemmän, on sinulle parempi.
Kumman sinä valitsisit ja mihin tehtävään?